näyttää välillä ihan kivalta toi askel. Miltä se tuntuu? Vähän hemmasta tätä ääntä, kun voi pamahtaa seinään. Joo. Nyt tuntuu hyvältä. Se näyttääkin ihan kivalta. Tää on sille vaikeampi kierrosvissiin. Se on muuten, mutta siis periaatteessa oikea on sinällään vaikeampi, koska se alkaa sitä persettä asettaa sisäänpäin, kun se on oikeasta kyljestä jäykempi. Et se ei niinku yhtään haluisi silleen venyttää sieltä. Tää ei sit mene minnekään, kun mun äänet kuuluu täällä taustalla. Jassu? Oikeesti. Tää löytyy jostain blogista kumminkin.